Ja me huudetaan, et antaa tulla vaan. En mä pakkasta pelkää, ei se pysty mun korollaan. Välillä kaadutaan, mut aina nostaan uudestaan. Se on siunaus ja kirous, että synnettiin Pohjolaan. Me Suomen kesää manaillaan ja talven pimettä kiroillaan. Silti aina etelämatkoilta kotiin palataan. Meille rujo on kaunista, niin kuin sisu sauna ja popeda. Jatketaan pala taivasta, tai ehkä ollaan hulluja, kun asutaan Suomessa. Ja me huudetaan, et antaa tulla vaan. En mä pakkasta pelkää, ei se pysty mun korollaan. Välillä kaadutaan, mut aina nostaan uudestaan. Se on siunaus ja kirous, että synnettiin Pohjolaan. Saatana ja sussie pitää saatana soha lisää ja pitää soha saatana havukkoita. Pitää perkele soha kaikenlaiset karhut vielä lisääntymään ja kaikki saatana helvetin mulkut. Perkele, että kyllä ottaa niin aivon kyllä minua tämä saatana homma. Perkele kohtainen sanoo, että et saa mennä mehtäänkään. Voi vittulaan väki. Perkele, onneksi mulla on tikka, kuule tuossa 412 S. Perkele. Vituttaa minua niin suuresti kyllä, että kyllä tämä ottaa niin aivoon. Helvetti, täällä pitää yrittää olla saatana toisten mieliksi. Perkele, mitä saa saatana tehdä? Hyvä, että saatana saa nuotiota enää tehdä tänne. No eihän sitä saa saatana yksityisen maille. Ei missään tapauksessa. Ilman luppaa. No vielä kuitenkin valtion maailma, siitäkin jo aletaan sanoa, että ei saa saatana puuta ottaa pöystytä, ei saa kantaa polttaa. Voi vittujen vittu tätä maailmaa mennoa, perkele. Kyllä mä sanon, että ottaa tämä kyllä niin aivoon kyllä, niin kuin tänä aamuna. Perkele on saatana hiihtänyt jumalauta ohta märkänä saatana tuolla helvetti. Perkele ei mitään muuta kuin 3-4 kanahaukkaa saatana näkyy aina silloin tällöin helvetti viekkiä, kun nekin on saatana rahti. Eihän niitä kanahaukka, ne kesällä naukku. Niin sitä ne tekee saatana, kun on pesät, perkele. Vittu, ennen maksettiin tapporahaa joskus aikaan niistä saatanausta, niin nyt ei mitään muuta kuin suojellaan, kaikki suojellaan, perkele. Kyllä tässä nyt alkaa kuule semmonen käydä, että ei kuule enää riitä mulla kuule. Joo, ja sitten tongot, perkele, niitä purotaan, ei saa onki, helvetin voi, sakot saatana siitäkin saa. Voi vittu ja lähiruokko. Pitää saatana varmaan ottaa, se on lähiruokko kuin Norjan lohta, saatana, joka on pussitettu, kasvatettu altaissa. Se on sitä lähiruokkaa, perkele. Sama kuin ne kanat, broilerit, joo, tarjous broileri, osta saatana. Meikälle muuta pysty ostamaan silloin, kun sitä punalappusta saatana, joka on voi vittuta vituttaa. Silloin niin mentävää perkele S-Markettiin ja oltava saatana hyvissä ajoisilla niitä korjaamassa, että se pitää 60% alennuksella. Tämmöstä se saatana tämä nykymaailma on. Mutta sen minä sanon, että Humupekka ei tuu ääniä multa saamaan. Ei yhtä. Ennen vaikka saatana Putini tullut meille residentiksi, kun saatana se Humupekka ja nuo vihreät perkeleen pipertejät. Että kyllä tässä nyt on, kun nyt Korpiukolla on pikkusen kierroksia, kyllä. Saatana kun noin perkelee. Voi vittu en kehto edes sanoa. Tekis mieli sanoa pikkusen ääneen muuttavan, eihän tässä nyt passaa ruveta aukomaan kaikkea, mitä mielenpäällä painaa. Helvetti, mä vaan tehdä sillä tänä iltana perkele, kunhan mä täältä pääsin, niin minä luulen, että mä käyn saatana alkon kautta ja perkele otan kostoa. Sehän se on helvetin hyvä noille viherpiperteille, eli saatana, kun ihmiset joutuu sitten holhoukseen. Ei se ihme ole tällä lailla, kun kaikki saatana kielletään, kaikki kielletään. Voi vitullaa päähän. No, eihän tämä nyt mulla tietenkään auta mitään, mutta kyllä mä sanon, että vituttaa. Vituttaa ja suurti vituttaa, kyllä. Niin verkele. Ei millään pahalla, eihän teitä tietenkään halua suututtaa, vaan kyllä minusta tämä nykypolitiikka, tämä on ihan täysin saatana niin syvältä persesilmästä, saatana kun suinnin voipi. Joo, eli kuin muistan sen, Humupekka ei saa yhtä ääntä minulta ja toivottavasti ei saa muiltakaan. Näin se vaan assi on.